Joo, ja tämä auto varattiin meille jo tuossa talvella, että tuli kysely, että koska tuohon Lieksahan, että heillä on se Provo-auto ja me haluaa päästä katsoa, kun se tuohon nyt se tapahtuu. Ja Honda toimii hienokielinen ensimmäinen kerta. Onnittelut. Siellä kuskilla virtaa riittää siellä, koska hän on odottanut Honda. Ja Hondakin on aika hyvässä kunnossa loppujen lopuksi vielä. On. Kone käy ja tuntuu ja toista ja onnistuneesti töppösille meni sekin, kyllä. Mutta sammuko kone? Noin sammu ja Rämänillä siitä vähän lentää. Toi mä äsken miettimään sanoa, että on hyvässä kunnossa toi Honda vielä, mutta mitä voisi sanoa, että on hyvässä kunnossa, on muuten kyllä se tähän teppuun nyt on vielä. Kyllä. Katsotaan. Nyt tulee varmaan paljon vauhtia siihen, jos vaan saadaan otettua se Vesa ajoittaa ajokisa vielä oikealla tavalla. Katsotaan millä tavalla nyt kierähtää sieltä. Let's do that full speed. Ja sieltä täydellinen pyörähdys. Ja renkaan jälkeen siellä on kattoja suurin piirtein 50 korkeudella. Kyllä, ja renkaat vielä pyörii hienosti. Sieltä tullaan. Ja näin jo 5. täydellinen. Nyt siellä lähdetään tähtäämään. Sieltä tullaan. Osutaan. Ja kyllä. Rutina käy. Nyt jäätiin kyljelle siihen.